nyt minä ajattelin kuvailla sitä videoa, minkä minä sanoin silloin vlogissa, että niinku kun on 300 kävijää. Ja miten se video se jäi aika pahasti. Teitä on jo huimat päälle 400. Kiitos siitä, että olette lukenut minun biojätettä. Taputukset teille. Yeah. Joo. En halunnut todellakaan sellaista perusaloitusvideoa, jotenka mie kuvailen kavereiden kanssa pätkiä, joista mie muodostan teille viihdettä. Jos minä nyt saisin kuvattua jotain suht järkevää, mikä kuvastaa minkälainen minun kanavasta tulee. Jos se onnistus, lauantain luultavasti minä saan jotain järkevää kuvattua. Minulla olisi niinku nyt jo pari videosuunnitelmaa. Esimerkiksi Girlfriend tag. Kyllä. Niin. Vittu osaan lausua. Kuettaa. Sitten sister tag. Hei. Sitä kuvataan varten, että se on mahdollista tehdä. Teillä on yksi ainoa tehtävä. Teidän pitää laittaa mulle tähän alas. Ei siis tähän meidän lattiaan, vaan siis alas kommenttiboksiin kysymyksiä minulle, että minä voin vastata teille. Se olisi ihan jees. Ja niin. Tällaista pikaista asiaa, että nyt jos sitten viittisitte kysellä kysymyksiä, videoita todellakin tulee. On niin vitu innoissani tästä. Joo. HD puskee läpi kyllä. Oi! Joo. Mutta ei tässä muuta. Se olisi sit kai syynä. Seuraaviin videoihin siis.